miten se ura menee? Onks mä nyt hyväs kohtaa? Nyt tarvii ohjeita. Pystyks mä ajaa suoraan tästä? Sä pystyt ajaa suoraan vaan. Mut siis et suoraan tästä! Ei tarvi hapettaa. No, tää on sitä suota, mistä on niinku haaveillu. Hiipimistä. Sillä oikein. Tälleen me siellä Lapissakin ajettiin. Joo. Siinä ei vaan hirveen monta peräkkäin pääse menee. Päästä ruopasee sitä. Pystyykö mä ajaa suoraan?